Ja video päälle nyt pitää nyt. Seiskapuolikkaa. Kampura. Ja sitten meillä on tota noin lättäpään lohko. Jaa. Niin hyvä. Siis koon lohko. Joo, niin se alkaa sinne. Vitu. Saatana muuttaa. Se on siellä. Ai tuli sen verran. Joo. Käännäs pystyy. Joo. Joo, siihen vaan sovittelemaan sitten taikka laippaa ja laakeria. Entäs etupää vielä sitten? Mitä tuosta sitten tulee, jos tuo saa toimia? Siitä tulee ikuinen moottori. Onko se iskun pituus? Otetaanpa pois se vielä. Katsotaan, otetaan pois se jotakin. Noin ja... Otapa sinä kohta. Käännä pystyy. Muuttuuko sinulla tämä iskun pituus jotenkin? Ei.